Thank you.
Thank you.
Isäni, tarvii varo enemmän. Noi paskakaivoja. Jos ne auki, niin ei tipahda. Sille saattaa jäädä sit pidemmäksi aikaa. Jos huonosti käy, eikä ole sille lähettyville nostamas pois. Kerran oli. Pääsi sieltä ylös sitä. Nyt kun olen vähän humalassa, niin tarvii varoa enemmän noit paskakaivoja. Jos ne on auki, niin ei tipahda. Sille saattaa jäädä sit pidemmäksi aikaa. Jos huonosti käy, eikä oo. Poliisille lähettyville nostamas pois. Kerran oli. En ole eri ihminen tänään kuin mikä oli. Niinpä. Enkä ole. Kale on semmonen, joka tulee, jos sä otat pikku nokoset tai tuolla penkillä vaikka, niin jos sulla on sivinapullo vieressä, niin Kalle ei käy ottamassa sen. Silloin vähän. Mä olen ainakin ruvennut varmistelemaan sitä tilannetta sillä lailla, että mä laitan sinne pullon ne risiiniöljy valmiiksi, niin saa sit yllättyä Kaleen sitten sen selottaa ja juhaa. Kerrankin, jos sit kävi niinkin, mä olin unohtanut sen asian siinä sitten, niin tulikin itse vessareissu. Tai no, en vessareissu. No nyt joo. En vasemmalle kyllä hoitia. Mä olen miettinyt semmoista, että jos pystyisikö. Vähän noita. Niinpä. Taivaan pilveihin. Niin laittaa. Okay.
saisit sillai tonne vaan kun menee ulos. Ulos. Sais juoda sit sitä suoraan antia. Se vois kerätä. Kale on semmonen, joka ei, jos sä otat... Haista paska!
Ai, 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 ai.
Kettujen kevää. Haista vittu! Tervetuloa te! Haista vittu! Sinäkö se vaan olitkin? Kuulepa, nyt ois oikein sisun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palakkooni. Ei muuta kuin käyt puottamassa vaan jokaisen laatikon yhden mainoksen, niin sillähän se siitä sitten. Miltäs kuulostas? Tää se on. Oo. Oo. No niin, tarttisi tämän kertaisesta.
Mm-hmm.
Dorka.
Torkka.
Vitun mulkku.
Haista paska. Painu helvettiin.
Mm-hmm.
Mm-hmm.